niin anna mennä. Lantio eteenpäin. Lantio eteenpäin. Lantio eteenpäin. Lantio eteenpäin. Kurottaa sitä jalkaa sieltä vähän. Lantio eteenpäin. Lantio eteenpäin. Lantio eteenpäin. Kurista. Tämä on ihan sika paljon vaikeampi. Mä katon noin hikipisarat tosta Tuomaksen naamalta. Se on kiva. Haluan näyttää teille nopeasti yhden asian Boogiwoodista. Normaalisti mies, eli tässä tapauksessa minä, vien, on erilaisia kuvioita, mitä voidaan harjoitella. Nyt mä voin tehdä vaikka jonkun esimerkkikuvion. Ja sitten meillä on 8 iskua kestävä joku semmonen niin sanottu highlight-kuvio. Mutta siis vielä se muuten, että nainen, eli tässä tapauksessa Reetta, nainen seuraa ja että meillä on kädet kiinni. Ja nytten mä lähden viemään tästä Reettaa. Mä lähden vaikka kävelee eteenpäin itse. Taaksepäin. Niin Reetta seuraa sitä, mitä mä teen. Ja 8 highlight-kuvio nyt tehdään vaikka tämmönen näin. 1, 2, 3, pikku. No, se oli nyt esimerkki. Niin nytten me voidaan tavallaan niin kun istuttaa tämä kuvio musiikkiin. Istuttaa, koska me olemme Floristeja. Vaikka emme asukaan Floridassa. Niin laitapa musiikkia nainen. Eli näin. Sitten me voidaan tehdä erilaisia kuvioita, semmoisia kuvioita, mitkä on hankalampia, erilaisia. Sitten me nostetaan vaikeampia peruskuvioita, tehdään niitä kaikkia yhdessä. Siitä syntyy sitten jotain hienoa.